Joo. Tuli tossa yksi homma mieleen 15 vuoden takaa. Suunnilleen 15 vuotta varmaan aikaa silloin, kun Paija vielä eli. Paija soittaa sieltä ja ei siinä mitään. Mä oon oma vastaan tietysti. No, mitä ei? Sun eksä oli täällä eilen illalla, vietettiin täällä nää iltaa. Se rintaliivit on jäänyt tänne. En piittis hakea täältä ja toimittaa sillä, mutta mitä he? Joo, meille tuli kuuma illalla. No joo, ei siinä mitään. Ei siinä mitään, mutta ihmettelen vaan, että miksi tämmönen asia täytyy ilmoittaa. Ja en niinku, siis mun mielestä, no en tiedä. Kummallisia juttuja, mutta en tiedä, onko kenelläkään mulle ikinä tullut tämmöstä puhelua, mutta tää on niinku yksi mieleenpainuvimmista puheluista, mutta ei siinä niinku, no ei siinä mitään. Mä tietysti hain tavarin ja toimitin ja naureskelin sitten, kun heitin ne sinne, että joo, tässä on nää. Sä unohdit nää Paijalle. Joo. Semmosta. Semmosta tota oli. Pienet muistelmat, mutta ei mitään muuta kuin lisää kahvia koneeseen. Se on moro.